Elikkä tervepä taas. Ja nyt olisi tarkoitus tehdä vielä kooste tuosta viime viikon lopun Dark River-festivaalista Kymissä. Ja perjantaipäivähän oli niin kuin musiikkikattaukselta pikkasen rankempi päivä. Elikkä siellä oli Torchia, Frosttide, Brymyr, Marianas Rest, Omnium Caterum ja sitten illan päätti Ensiferum. Ja näistä oikeastaan niin kuin vasta ehittiin Frosttiden keikalle. Paikalle, mutta kaiken kaikkiaan niin kun bändit oli hyviä mun mielestä. Erityisen niin kun yllättävän hyvä oli ainakin omasta mielestä Brymyr, koska en ollut aikaisemmin oikeastaan kuunnellut sitä, mutta livenä kyllä tuntui toimivan tosi hyvin. Wings of Fire-levykin, koska aina tykkään ostaa keikoilta levyjä, jos kerran on mahdollisuus, koska silloin jääpä ainakin vähän niin kuin välikädet pois. Mutta tosiaan Brymyr oli mulle tosi mukava yllätys. Marianas Resti olen pikkasen kuunnellut ja kans soittivat hyvän keikan. Kyllä niin kuin huomasi, että aika paljon oli tietysti paikallisuusväriä bändeissä, niin kyllä porukkakin oli ihan mukavasti mukana. Ja sitten Marianas Restin jälkeen niin Omnium Caterum, tosi kova keikka. Rappers.
kuitenkin kotkalainen bändi ja ei tainnut olla, oliko 3 vuoteen, ei ole soittanut Kotkan suunnalla. Niin tosi hyvin veti yleisön mukaan ja mahtava keikka muutenkin. Ja illan sitten päätti Ensiferum. En ollut aikaisemmin mun mielestä Ensiferumia nähnytkään, mutta eikä silleen oikeastaan niin kuin biisejä paljon tiiä. Mutta kyllä bändi veti mukaansa aika hienosti yleisön sekä meikäläisen. Yeah.
Ja tulipahan sitä käytyä sitten eläkeläismadossa ja vähän pitissäkin pyörähtämässä, että saatiin vähän niin kuin kunnon festarimeininkiin. Ja perjantai olikin sitten oikeastaan taputeltu siinä. Mutta tämmöinen tiivistelmä nyt tämän vuoden Dark River-festivaalista. Ja jos tykkää tämmöisistä videoista, niin pistähän kanavaa tilaukseen, josta pannaan nyt tuonne taas. Ja jo pannaan alareunaan jotain vanhoja videopätkiä. Mutta kiitos, jos jaksoit tänne loppuun asti katella, ja ei muuta kuin palataan seuraavissa videoissa taas linjoille. Morjentes.